Leksa, siitä on aika lailla tarkalleen 10 vuotta, kun lähdit täältä Lahdesta maailmalle. Millä mieli odotat tätä alumni All-Star-tapahtumaa tutussa Iskuareenan kaukalossa? Joo, siis ihan hyvällä mielellä. Tämä on kiva tulla Lahteen. Kuitenkin asuinko mä 5 vuotta tässä ja paljon kavereita. Ja muistan vielä 2011 pelattiin joku maajoukkuepeli, että mä oon käynyt kerran pelaa tässä siitä, kun lähden Pelsosta. Tämä on hieno lätkäkaupunki ja muutenkin hieno kaupunki. Millaiset muistot sulla jäi vuosista täällä Lahdessa? No, varmaan parhaat muistot varmaan niinku kaverit, mitä tässä on jäänyt, kenen kanssa pelannut ja muutenkin, mihin on tutustunut. Ja mulla on se lätkäleiri tuossa Pajulahdessa aina kesäsi, että mä kuitenkin käyn täällä jonkun verran silloin tällöin, mutta ne on varmaan ne parhaat, että kaverit aina jää sama missä pelaa. Onko tullut sen lähdön jälkeen seurattua pelikanssin tuloksia ja edesottamuksia? No, vähän se. Että kyllä mä aina seuraan niin kuin jokaista liigaa, katson kuka voittaa ja tuommoista, mutta ei nyt sillä niin kuin mitenkään erikoista. Onko törmännyt tuttui naamoja jo täällä hallilla tänne? On, nyt on jo kaikki huolto, Nurmisen Pasi ja tuommoiset. Niin kuin mä sanoin, että tämä on hieno kuitenkin, että hyviä muistoja tästä. Milloin nähdään Komarovin paluu Turkoosi? En tiedä. Se saa nähdä, että tuleeko se ikinä tapahtumaan. Ehkä valmentaja. Joo. Kiva nähdä opa pitkästä aikaa, miten kesä on sujunut, missä on tullut viiletetty. Hyvin on kesä sujunut, että Helsingissä ollaan areenattu ja siellä on mennyt kesä pääsääntöisesti. Aika nopeasti on mennyt. No, otetaan kiinni tähän tän iltaiseen tapahtumaan. Millaisia ajatuksia heräsi, kun kuulit, että pääset mukaan tähän NHL-tähtien ja legendoja vilisevään tapahtumaan? No, hieno fiilis oli totta kai, ja varsinkin näinkin tuon nimilistan, niin on kyllä kovaa porukkaa päässyt, että aika keltanokkana ollaan mukana. Sulla kääntyy kohta elämässä uusi sivu, kun lähtö Detroit odottaa reilun viikon päästä, niin jännittääkö tuleva yhtä? No, ei ainakaan vielä jännitä, että enemmän semmoinen odottava ja innoissaan on ollut kyllä viime aikoina. Ei vielä kyllä jännitys iskenyt puseroon. Sanomattakin lienee selvä, että tavoite on napata heti paikka tuolta ylhäältä niin sanotusta NHL-miehistöstä. No joo, totta kai. Sitä lähdetään tappelemaan siitä pelipaikasta. Parhaani yritin. Kuinka realistisena sä näet tämän mahdollisuuden? En ole hirveästi vielä miettinyt mitään sen suuremmin, mutta toivottavasti saa reilun sauman ja on sitten itästä kiinni. Tsemppiä kautta. Kiitos paljon.